Saa vielä, onko se sen jutun sieltä, mikä mulla on siellä takana, se violetti. Me oltiin siis keskiviikko torstaa vähän juhlimassa täällä. Olitteko tekin silloin täällä? Satoi hirveän paljon. Mä luovutan nyt tämän mun festari huppuloisen, jos käy huonosti, että vielä sataa. Niin. Mites tää nyt tää arvokin suorittaa? No ottaa kiinni se, joka ehtii. Se haisee vähän tytölle. Ai sä saat, onneksi olkoon. Mut toivotaan, että sun ei tarvii käyttää. Se on vielä vähän märkä siitä sateesta. Ja muutenkin oli kyllä tosi kivaa. Musta olisi ihanaa, jos ottaa sitten nyt tuon auringon. Siis, kiitos. Niin, ottakaa toisiaan käsistä kiinni. Näyttäkää mulle teidän kädet. Nyt mä alan uskoa, että meillä on oikeasti kesä. Mulla on muuten ihan samanväriset kledjut kuin teille, herra järjestyksen varmoja siinä edessä. Tää on mietitty juttu. Herra järjestyksen varmoja ei kuulu. No. Onneksi te olette siellä. Nyt aletaan yhdessä. Kaduttautuu ihmisistä, ne ei tiedä meistä mitään, ei yhtikäs mitään. Oota mua asemalla, ehkä kello antaa. Anteeksi minulle juoksen loppumatkan sinä, olet kaunis niin kuin aina, sinun korkeissa koroissa. Joku huutaa meidän perään. Olet meistä vahvempi, kanssa siihen pelkään.